Tervetuloa uudelle ihmisen tarina jaksoon. Tänään täällä meillä on vieraana Satu Tuomisto. Terve. Moi vaan kaikille. Tervetuloa tähän ihmisen tarina jaksoon. Kerro mulle, miten sun lapsuus meni ja mitä siellä tapahtui. No, mulla on ollut aika silleen, että jos mä nyt voisin... Ensimmäinen sana, mikä mulle tulee vaikka mieleen mun lapsuudesta, niin on kuitenkin päällisin puolella aika turvallinen. Et niin turvallisuus, että mulla on vanhemmat ollut yhdessä isän kuolemaan saakka melkein 30 vuotta. Ja niin kuin perheeseen kuului minun itseni lisäksi kaksi vanhempaa veliä ja sitten vanhemmat. Ja meillä ei ole silleen ollut lapsuudessa läsnä kauheasti alkoholia tai mä en muista, että mä olisin koskaan nähnyt vaikka mun vanhempia humalassa. Ei ole tietenkään mitään muita vaan päihteitä käytetty. Et meillä oli aika semmoinen niin kuin perinteinen perhe ja ehkä semmoinen vähän niin kuin perinteinen lapsuus. Et toki me ollaan asuttu pienellä paikkakunnalla ja siellä nyt tulee vähän sitä, että okei, kaikki muut ihmiset tietävät paremmin aina kaikkien asiat ja näin. Mut silleen niin kuin muutoin niin mä kokisin, että mä oon saanut hyvän lapsuuden. Toki se vähän, mä oon ollut aika kiltti lapsi aina. Äiti aina sanoo mulle, että mulla ei koskaan ollut murrosikää. Et voi olla, että se johtuu siitä, että kun se vertaa sitten tavallaan mun veliä, jotka on aika paljon hölmöilyä tehnyt kaikkea, mitä nyt pojat tekee, niin tavallaan sitten kun tulee yksi niin kuin nuori tyttö taloon, niin mä en ole tietenkään tehnyt mitään semmoista. Että on päässyt kuitenkin loppupeleissä sitten aika helpolla. Ja mä oon ihan pienestä pitää alkaa tekemään paljon töitä. Et mä oon ollut varmaan 13, kun mä oon mennyt ensimmäiseen työpaikkaan töihin. Ja se oli Viialan kukkakauppa ja mä olin siellä melkein 10 vuotta. Ja sit siinä välissä mä olin Kesiä Särkänniemessä ja tehnyt erinäköisiä kukkamyyntijuttuja ja siivoushommia ja tämmöisiä. Et mulla oli jotenkin pienestä pitäen ehkä niin kun, no mun isä on ollut aika semmonen auktoritäärinen. Semmoinen tavallaan, että se on oikeasti pitänyt sen kaapin paikan sieltä, kun on ollut se kaappi siellä kotona ja tavallaan hän on aina tavallaan tuonut sitä, että töitä pitää tehdä ja itse pitää hankkia ja itse pitää tulla toimeen ja et mulla on niin kuin opetettu pienestä pitäen semmoiset niin kuin itsenäistymisen ja pärjäämisen ja ehkä myöskin semmoiset niin kuin vahvuuden taidot, mitkä on sitä auttanut mua vähän niin kuin vanhemmalla ajalla. Mitkä sitten sun niitä vahvuuksia oli silloin lapsena, että missä se niinku... No mä koen, että mulla on pienestä pitäen ollut vähän semmonen, ei voi sanoa, että kilpi, mutta ehkä jotenkin semmonen, että mä en niin kuin, mä en anna ihmisten loukata mua. Et ehkä semmonen, joku on mulle joskus sanonut, että mä oon niin kuin pienestä pitäen ollut vähän niin kuin semmonen soturi, joka on sen miekan kanssa tavallaan puolustamassa itseäni ja niitä, jotka puolustusta on tarvinnut. Et ehkä semmoinen vahvuus. Ja toki mä oon ollut aika nuori silloin, kun olen lähtenyt julkisuuteen missikilpailujen kautta, niin sitä vahvuutta on todellakin tarvittu. No, minkälainen sun siis kouluelämä, tai siis minkälainen sä olit koulussa ja miten niinku siellä pärjäsit niin kuin esim. Ala-asteella ja sitten kun mentiin yläasteelle, niin miten? No mä koen, että mä oon ollut keskiverto-oppilas. Mä en ole välttämättä semmonen lukijatyyppi, että mä oon ehkä enemmänkin semmonen, että mä opin tekemällä ja tavallaan havainnollistamalla asiat tai piirtämällä. Tai että jos mä vaikka luin kokeeseen, niin mun oli pakko kirjoittaa. Että muuten mä en saanut, niinku, että muuten mulle ei niinku mikään tarttunut ja ehkä semmonen niinku keskiverto tuloksin selvinnyt koulumaailmasta ja mielestäni mä oon pärjännyt ihan hyvin. Et jotenkin mä oon, varsinkin sit vähän vanhemmalla iällä, niin mä oon aina ajatellut, että ei sillä välttämättä ainakaan siinä työssä, mitä mä tein tällä hetkellä, niin sillä luetulla tiedolla ja opiskelulla tiedolla ei oo niin suurta painoarvoa, että enemmänkin sit sillä, että kun mä oon mennyt niin nuoresta töihin ja ollut heti asiakaspalvelun kanssa tekemisissä, niin tavallaan niillä taidoilla niillä on ollut niin kuin suurempi painoarvo siihen, mitä mä nykyään teen. Onko sua sitten niin kuin
koskaan mitään tämmöisiä konflikteja tullut esim. Yläasteella tai ala-asteella, onko jotain niin kuin kiusaamista tai haukkumista tai syrjimistä ollut? No, veikkaan, että siltä ei ole välttämättä säästynyt kukaan. Ja varmasti jos lähtee ihan keltä tahansa kysyä, niin kaikilla on semmoista niin kuin joissakin määrin, että kyllä mulla, mä muistan, varmaan semmoisia ehkä rankimpia juttuja on ollut, että mä oon tosi tumma ja niin kuin ihon väriltään, ja sitten kun mun muu perhe on tosi vaaleita, niin mä oon kiusattu tavallaan siitä, että mä oon niin kuin, vaikka en ole, niin mua kiusattu siitä, että mä olen ottolapsi ja mä oon haukuttu tekomanneksi, ja että mä muistan tämmöisiä niin kuin ala-asteelta, että ne on jäänyt niin kuin mieleen, että tämmöisiä on ollut, ja äiti muistaa, mä en muista, mutta äiti muistaa, että me ollaan joskus käyty tavallaan rehtorin kanssa keskustelemassa ja opettajan kanssa keskustelemassa niin kuin kiusaamisesta, mikä on kohdistunut minuun, mutta mä en enää edes muista, että ketä ne kiusaajat on ollut, että mä oon tavallaan sen blokannut sen haariskan siihen ympärille. Ja sitten varmaan yläasteiässä muutama vähän vanhempi tyttö, niin he eli vähän semmoista, no, raikulielämää, jos voi näin sanoa. Että he oli ehkä semmoisia niinku pahiksia ja koviksia, niin muistan, että he on joskus ottanut, meitä oli semmoinen tyttöporukka, niin siitä muutama silmätikukki, mä muistan, että niinku potkimista ja semmoista niinku kiusaamista, ja muistan vaan elävästi sen pelon tunteen, että kun sä kävelet kouluun, niin sä pelkäät, että missä kulmassa he odottaa ja onko he siellä, ja tavallaan pelkäs mennä kouluun, mutta sit mulla on onneksi uskalsin puhua asiasta tavallaan perheessä. Muistan, että tulin kerran kotiin ja mulla oli kasvotuosi verta ja mä itkin. Ja silloin mun toinen keskimmäinen isoveli, eli meistä se seuraava, niin hän on mua 8 vuotta vanhempi. Ja hän on ollut taas semmoisessa kaveriporukassa liikkunut siellä, että heitä aika paljon, ehkä väärin sanotaan, että pelättiin. Mutta tavallaan, että jos sieltä joku sanoo jotain, niin sitten sitä uskottiin. Ja sitä vähän niin kuin kunnioitettiin sitä kaveriporukkaa. Niin mun veli sitten meni ja puuttui asiaan. Siitä istumalta hän hyppäsi hänen vanhaan autoonsa ja ajoi sinne kioskille, missä tämä konflikti oli tapahtunut. Ja osaan vaan kuvitella, mitä mun veli oli siinä sanonut, koska seuraavana aamuna mä pelkäsin kauheasti mennä kouluun. Mä ajattelin, että okei, että se vaan pahentaa sitä asiaa. Mutta tässä tapauksessa niin se oli tytöt oli karkkipussin kanssa mua vastassa koulussa, ja se loppui siihen. Et ehkä semmoinen tarina, että jolle mä olisin siihen puuttunut, niin mä en edes tiedä kauan se olisi jatkunut, koska meillä oli yläaste ja lukio oli samassa. Ja mä oon ollut silloin varmaan, olisiko 7-luokalla, ja nämä tytöt on ollut sitten vähän vanhempia. Eli todennäköisesti se olisi sitten jatkunut monta vuotta, jollei siihen olisi laittanut semmoisia selkeitä stoppia. Et en usko, että koulusta on oltu siihen puututtu, mutta sitten kiitän isoveliä, joka tässä kohtaa sitten auttaa. Miten sä ajattelit siinä vaiheessa, kun oli siellä se karkkipussi vastassa ja oli tarjoamassa sulle ilmeisemmin karkkia ja pyytämässä anteeksi asiasta? No siis sehän oli ihan niin kuin olisi uponnut lämpöiseen veteen. Tavallaan ehkä se tunne on niin kuin semmoinen helpottunut siitä, että nyt se loppuu ja tavallaan se pelko että mitä siitä seuraa, niin se väistyy. Että tosi semmoinen suuri helpotus. Ne on ehkä semmoisia asioita, mitä mä muistan niin kuin lapsuudessa, tämmöisiä konflikteja, mitä on niin kuin siellä ihan parhaislapsuudessa tapahtunut. Mitä se sitten, kun 9-luokka päättyy, niin mihin sä niin kuin lähit siitä sitten jatkamaan elämää? No mä lähdin jatkaa elämään lukioon. Silloin mä en tiennyt, että mikä minusta tulee isona, ja mä ajattelin, että mä vähän haen niin kuin, tai mä pelasin sen lukiolla vähän niin kuin aikaa, että mun ei tarvitse vielä päättää. Sen takia mä menin lukioon, ja oikeastaan lukion aikana mä perustin muistaakseni jo silloin mun ensimmäisen yrityksen, mikä on edelleen voimassa, ja sitä kautta mä aloin tekemään mallin töitä. Ja tavallaan se oli sitten, että kun mä olin sen lukion saanut suoritettua, niin mä tiesin aina, tai sen jälkeen mä niin kuin tiesin, että musta tulee yrittäjä ja että mä alan tekemään sitten omalle itselleni töitä ja sillä tiellä olen. Mä mainitsit aikaisemmin, että olit Miss Suomi-kilpailussa
Ja ilmeisemmin olet myös sen voittanut. Ja kaikista päätellen. Oliko 2008? Ja niin miten sä niinku lähit siihen ja miten se niinku koko matka meni ja mitä siitä seurasi niinku loppujen lopuksi? No se mun lähteminen siihen oli täysin niinku vahinko tai mä en ollut koskaan. Mä olen tosi poikatyttö. Mulla on ollut piilokalju, mulla on ollut rastat, mulla on ollut Leviksen 501 farkut ja mä oon ollut todella niin kuin, mulla on Karjalan lippalakki ja isoveljen vanhat vaatteet. Mä tavallaan ihannoitsin heitä ja mä en todellakaan ollut mikään tyttömäinen tyttö. Ja mulle joku joskus sanoi, että tulit mä osallistua missikisoihin ja mä olin ihan silleen, what? Minä? En koskaan. Mä pidin itteeni enemmän semmoisena niin poikapoikana. Kun taas sitten tyttönä. Ja sit mä en enää muista, mun mielestä mun äiti ilmoitti niin missikisoihin. Ja sit kun mulle tuli sieltä pyyntö, niin sit mä kävin koekuvauksissa ja kiertueella ja osallistuin kisaan. Ja sitä kautta sitten oon saanut, tavallaan se on ollut mulle semmonen ponnahduslauta tehdä näitä töitä, mitä mä päivänäkin edelleen teen. Että kaikki oikeastaan juontaa juurensa sieltä. Mutta toki se vuosi on ollut, oli tosi rankka. Mä olen kuitenkin maalta, pienestä kylästä. Mä olin ehkä kaksi kertaa elämässäni käynyt Helsingissä. Ja tavallaan sit kun se aamulla heräät sen ruunajaisten jälkeen, sä tajuat, että okei, nyt mun elämä muuttui tähän. Ja sun kasvot on lööpeissä. Ja sä niinku ymmärrät, että kaikki, että nyt sä hyppäsit niinku täysin niin suureen tuntemattomaan saaviin, että sä et edes tiedä, mikä se on, niin kyllä siinä aika pitkään meni semmoista, että sä vähän niin kuin hait itseäsi ja mietit, että okei, että miten tämä elämä tästä jatkuu. Ja mä muutin Etutöölöön todella pieneen asuntoon. Ja kun mä lähdin siitä Etutöölön asunnosta ulos, niin mä en tiedä, missä mä en ole keskusta. Mä en ole ikinä edes mennyt Latikalla tai mitään. Mä joudun niin kuin kaikki tämmöisetkin vielä opettelee siihen päälle. Ja toki kaikki kaverit jäi sinne, harrastukset jäi sinne. Et se on ehkä semmoinen elämäntila, että se on niin kuin yksi semmoinen aika, milloin mä oon täysin kääntänyt sävyys niin kuin sivun elämässä eteenpäin. Että siitä alkoi täysin uusi aikakausi. Mitä ajatuksia sulla siinä vaiheessa oli, kun sun nimi sanottiin siinä, että sä oot nyt voittanut Miss Suomi-kilpailun? Varmaan shokki. Totta kai kauhean shokki. Kuvista päätellen mä olen itkenyt, kuvista päätellen mä oon vaan niinku mennyt ihan semmoiseen niinku shokkitilaan, että olihan se on ristiriitainen hetki, se on hieno hetki, mutta toki se tuo mukanaan sitten, sen mä jo tiesin etukäteenkin, että eihän julkisuuteen voi koskaan valmistautua, että siihen niinku mediapeliin ja siihen, että miten julkisuus, että okei, että sillä on oikeus nostattaa sut, mutta sillä on oikeus myös painaa sut alaspäin, niin miten tavallaan sitä peliä pelataan, niin sen mä tiedostin jo etukäteen, että se ei välttämättä tule olemaan ihan helppoa. Et mä aluksi ajattelin aina, että toimittajat on vähän niin kuin kavereita, että niille voi niin kuin heittää vitsiä ja näin, mutta sitten kun se, minkä sä oot vähän niin kuin vitsillä sanonut, niin painetaan lehteen vaikka niin kuin otsikoksi, niin sehän ei olekaan enää vitsi. Et silloinhan siitä puuttuu se hymyn aivan perästä, vaan se on suurin piirtein huutomerkki ja tavallaan näin. Mun piti niin kuin tosi paljon opetella sitä, että miten mä sanon asioita ja mitä kannattaa puhua ja mitä ei. Koska myös vaikka olet julkisuuden henkilö, niin kaikki sun elämässä ei tarvitse olla julkista. Se on oikeus pitää asioita itselleen. Miten tämä sitten julkisuus on kohdellossa, kun mitä mä nyt olen tässä aika paljon kuullut ja ymmärtänyt, että se on aika, siinä on se karu puoli ja sitten siinä on jollakin tavalla kumminkin se hyvä puoli, niin miten sua on tämä julkisuus kohdella? No mä koen, että kuitenkin päällisin puolin aika hyvin on kohdellut. Että ei niin kuin, että totta kai, jos sä oot 10 vuotta ollut, niin kuin, no enää mä en ole niin tapetilla ihan tietoisen valinnan takia, mutta sanotaan vaikka, että ensimmäinen 6 vuotta, niin juttuja tehtiin koko ajan ja koko ajan puhelimet soi erilaisiin haastattelupyytäihin ja näin. Niin totta kai sä ymmärrät, että sielläkin, että eihän se pelkkää ruusuja, eihän ne pelkästään ruusuissa kirjoita. Kyllä siellä niinku ruoditaan parisuhteita, siellä ruoditaan mitä tahansa, kun parkkeerat auton väärin, niin se on seuraavan päivän seiskassa tai
yksittäinen. Jostainhan niin jutut on revittävä. Että semmosia niin yksityiselämään liittyviä asioita, niin jos saisin palata ajassa taaksepäin, niin en olisi puhunut niistä sanaakaan mitään yksityiselämään parisuhteisiin mihinkään liittyen. Se on ehkä ollut semmoinen asia, mitä mä niin julkisuuden kanssa katsoin. Mä oon ollut ehkä liian avoin. Julkisuuden henkilöt tuntuu nykypäivänä aika paljon saavan kaiken niin kuin kritiikkiä ja niin kuin paljon just haukkumista ja tämmöistä niin kuin nettikiusaamista, niin miten sua on niin kuin sitten, onko sulle tullut tällaista ja niin kuin mitä sä ajattelet tällaisesta? Totta kai on tullut. Totta kai ilman muuta niitä tulee ja niin mä en itse ole lukenut keskustelupalstoja, mutta mun äiti aina välillä niin kuin jotain. Se on tavallaan sieltä lukea. Mutta enemmänkin mä suhtaudun niihin vähän naureskellen. Mä en myöskään tiedä yhtäkään ihmistä mun lähipiirissä tai tuttavapiirissä, joka siellä kirjoittelisi. Mä aina mietin, että mitä se kertoo. Et enemminkin mä käännän sen niin päin, että okei, että jos sä haukut toista ihmistä, ketä sä et tunne, tai sä puhut siitä, levittelet siitä perättömiä asioita tai näin, niin se kertoo enemmän susta itsestään. Silloin se kertoo siitä, että sulla itsellä ei ole kaikki niin kuin hyvin. Ja mun mielestä semmonen niin kuin, on se sitten nettikiusaamista tai kiusaamista ylipäätään niin kuin ihan oikeassa elämässä, niin mun mielestä se on ehkä se kaikkein raukkamaisin kiusaamisen muoto. Se on niin kuin tosi ikävää, mutta sillä sä et mahda mitään. Ihmiset puhuu aina. Ihmisten niin kuin tarkoitusperä on niin kuin, no, aika monella on niin kuin tavallaan negatiivinen, että yleensä ihminen on vähän kateellinen luonne, että yleensä se nauttii siitä, että jos jollain toisella menee huonosti, ja sitten kaikkitaan, kun sillä menee hyvin ja yritetään kaikki tehdä sen eteen, että ei menisi. Ja on ihmisiä, jotka vaan yksinkertaisesti ne saa niin kuin mustavalkoiseksi. Sellaisia ihmisiä vaan on. No miten sitten tää sun, kun sun missivuosi oli ohi, niin mitä sä sitten sen jälkeen niin kun lähdit tekemään elämällesi? No missivuoden jälkeen mä menin heti, mua pyrittiin mukaan Tanssiin tähtien kanssa kilpailuun ja mä olin siinä mukana vuonna 2009 ja tuotteen pärjäsin siinä hyvin. Ja sen jälkeen mä oon tehnyt erinäköisiä juontokeikkoja, mä oon tehnyt kuvausjuttuja ja noin 4 vuotta sitten. No mä olin pari vuotta, mä olin tässä kuntosalissa mukana osakkaana. Meillä oli yksityinen kuntosali Töölössä. Ja sitten kun siitä irtaannuin, niin sitten mä perustin tämmöisen mun yhtiökumppanin Hennan kanssa tämmöisen promotiotoimiston mainio. Eli me välitetään ammattimyyjiä ja tapahtumahenkilökuntaa. Ja meillä on se yritys on edelleenkin voimissaan. Toki nyt näin, nyt mennään, että korona-aikaa vielä, niin sen korona-ajan alussa niin oikeastaan keikat tyssäs siihen, mutta nyt näyttää siltä, että pikkuhiljaa taas Suomi palaa. Miten sitten tässä viimeisen 10 vuoden aikana, tässä sun, niin kun, jos nyt ajatellaan normia, niin työ- ja normielämä, niin miten tämä niin normielämä on viimeisen 10 vuoden aikana mennyt tässä? Jos mä lähen 10 vuotta taaksepäin normielämää. No mun isä kuoli. Isä sairasti vakavan asennuksen ja vaikka sai kaiken tavallaan hoidon siihen, niin siitä huolimatta hän sitten päästi päivänsä oman käden kautta. Ja toki siitä selviäminen niin kuin koko perheellä niin kesti ehkä semmoinen parisen vuotta, että päästään siitä ensimmäisestä niin kuin alkusokista yli. Ja ehkä se kaikkein pahin on meille lapsille tietysti olla nähdä äidin suru ja äidin semmoinen täytyy 70 ja kun häneltä niin kuin 60 vielä elämästä niin kuin tulevaisuus ja se elämän kumppani, niin tavallaan se on aika raakaa peliä. Mutta siitä niin kuin eteenpäin, mitä mä näen, okei, mulla on ollut, mä oon aika paljon seurustellut, mä oon seurusteluihminen, jos nyt puhutaan vain parisuhteesta, vaikka mä sanoin, että mä en just mainitse, mutta tavallaan, että mä viihdyn enemmän parisuhteessa kotona, niin kuin katselen telkkaria tai tehdä ruokaa tai elokuvista, kun sitten tuolla Helsingin keskustassa pilettämässä. Elän aika semmoista niin kuin normaalia elämää. Käyn lenkillä jota aikaa mun 10-vuotiaan vanhus koirani kanssa ja tapaan perhettä, tapaan ystäviä. On
tehnyt vähän semmoista tietoista, no voiko sanoa, että vähän karsintaa elämässä, että on päättänyt tota, kokemuksien myötä, että valitsen hyvin tarkkaan, ketä niin kuin lähipiiriin niin enää otan, että jotenkin elämä on koulun nyt sen verran, että haluan vaan, haluan, että ne ihmiset, keiden kanssa mä oikeasti vietän aikaa ja jotka mä niin kuin pidän itseni lähellä, niin heidän kanssa täytyy olla niin kuin puhdas kemia ja puhdas semmoinen balanssi, että meidän pitää niin kuin resonoida keskenään hyvin. En mä tiedä, ymmärsittekö, mutta silleen, että tavallaan, että ei tarvitse, kaikkien ihmisten kanssa ei tarvitse tulla toimeen eikä tarvitse tulla juttuun, että lähipiiri on se. Haluatko vielä kertoa jotain? No varmaan ehkä niin nykyhetkeä tulevaisuutta. Et toki korona-aika pisti vähän miettiin yritysjuttuja uudelleen ja on vähän uusia yrityksiä sillä puolella. Mut jatkan kuitenkin henkilöiden välittämistä, jos voi näin sanoa, ja sitten omalla yrityksellä tapahtumien tekoa ja myöskin juontokeikkoja ja messuja tuun tekemään myös tulevaisuudessa. Jos mä mietin vaikka, että missä mä haluaisin olla vaikka 5 vuoden päästä, niin mä toivon, että mulla olisi enää yksi yritys ja jollain lailla olisi kaikki fuusioitunut keskenään ja pystyisin tarjoamaan hyville ihmisille töitä, mä pystyisin auttamaan ihmisiä mun suuren verkoston kautta. Se olisi ehkä mun semmonen haave. Tai sitten toinen vaihtoehto on se, että mä lähden johonkin, en mä tiedä, perustan joku koirakennelin johonkin ja otan kaikki hylätyt koirat mun luokse asuun ja pidän heistä hyvää huolta. Et jompikumpi. Joo, vahvasti haluaisin auttaa, että tuon koronan aikana me laitettiin mun yhtiökumppanin kanssa semmonen kuin mainio haaste pystyyn ja sitä kautta me autettiin. Pääsääntöisesti niin kuin yrittäjät auttoivat toisiaan tekemällä hyviä tekoja. Sillä oli ideana, että teet 20 hyvää tekoa tai 20 hyvää asiaa, annat eteenpäin ja tavallaan haastat sitten muita yrityksiä mukaan ja se lähti hyvin käyntiin ja ehkä jotain ton tyylisiä. Olisi tosi makeeta tehdä maailmasta parempi paikka. Kiitos paljon, kun olit tuossa ihmisen tarinassa mukana. Kiitos. Ja kerroit meille sun tarinas. Kiitos, kun katoitte ihmisen tarinajakson ja nähdään ensi tarinassa. Moi moi! Moi moi!